Ja hello, se on kesän viimeinen festari. Ja ensimmäistä kertaa ikinä mä aion olla oikealla niinku täydellä voimalla festareilla. Me tehdään jotain, mitä kukaan ei ole ennen tehnyt Suomessa. Ei ainakaan mun tietääkseni. Me tultiin just alueelle ja me ollaan täällä seuraavat 24 tuntia. Siis mulla on niin paljon kamaa, kun mulla on siis valmis leiriytymään tänne. Tää tarkoittaa sitä, että meillä on XM-pistekin täällä. Tällä kertaa ihan ratina juurassa ja radiolähetystä täällä painamassa. Hyvää päivää! Monesko tunti teillä on menossa? No, mä en edes osaa laskea. Mulla on kolmas päivä! Eka päivä festareilla. Noniin. Studiokoppiin saapui The Manninen. Tervetuloa! Hyvää päivää! Oikein hyvää blogfestiä! Pääseekö muuten äijän telttalavalle keikalle sit? Ja pääsee The Mannisen telttalavalle. Siis se on tossa keskellä ratinan anniskelua tulee olemaan mun telttalava. Mä haluaisin kokeilla tätä teidän Mario Karttia. Niin sehän onnistuu. Mä oon niinku nää liipasin napit täällä! 46 on paras aika ja se oikeuttaa neljänteen tilaan tällä hetkellä. Siis oliko Viki mua 5 sekuntia nopeampi? Kyllä. No se on kyllä yleensä ollut aina just sen verran hätäisempi. Noin. Sä täällä? Miks? Mulla oli niin kiva Evelina keksi tähän asiaan. Sitten näitä pelottavia ihmisiä. Ei, nyt saatiin keikatkin käyntiä. Siis okei. Mä tiedän, festari kun festari, niin toi festarin komei asu. Siis tää on sateisen festarin hauski juttu, mitä mä näin vuosia. Mut jengi on piiloutunut vessaan. Täällä sotaa vettä! Autaanko me? Täällä haisee ihan hirveenä. Mitä ei luku? Kyllä sama huttia, kyllä sama huttia. Paljon täällä on jengiä sateessa, ottakaa luku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ihan oikeesti. Mä en oikeesti kestä näitä teidän vessasuojia. Tää on hauski juttu, mitä mä oon nähnyt. Paljon teitä on täällä? Luku! Mitä hallitaan? Sen jälkeen, kun tehtiin tää Lyömättömien Blockfesti-biisi muutama vuosi sitten. Joo, niin äijä veti niin hullun versen siinä, että joka kerta kun me lauantaina tehdään ohjelmaa, niin sua pyydetään räppäämään. Pakko murtaa kuin Byronin, pakko purra kuin Tysonin. Pystyisikö sä räppäämään, vaikka niinku Tomi Aisankaan? Hell fucking yes. Todellakin mahtava. Yeah, se on Yle X-ni hae niin korkeiden tiet yletäksä. Nyt voin sanoa räppää tässä jossa spottilampu valossa. Meillä on lyömättömät köpiä, mouhous on talossa. Meillä on köpi kallio, se joku porimies mallion. Vois sanoa joku porilainen superstallion. Pakko vähän sieltä fiilistellä aina kun on blockfestis. Eikö hänen riimit lennä, hei man, niin ne lanna tänne päin sitä kameraa. Niin MC Kosola rupee vähän freestyli asentaa. Huhu. Se loppuu. Katsotaan. Mä oon putkessa kuin Darwin. Mä oon kuollut niin kuin Marvin. Elossa kerrallaan vaan vartin, mut se on se mitä tää skeneen tuhoamiseen mä tarvin. Yes, sir. Niin kuin Masa, en tarvi enempää. Mut naikit ei kastu jos käveletään vedenpää. Jos se kiiltää, niin se vedetään. Ja mä sukella, jos se tuntuu vedeltä. Pori, voit jauhaa paskaa, mut jumala selän takan ei oo lande vaan tribaali tatska. Ja jos et tajunnu, et mitä mä meinaan. Boy, dopeimmat jumala mansplainaa. Köppi! Yks mitä mä oon miettinyt tosi paljon on niin se, että jos mä oon 24 tuntia täällä, niin mun pitää syödä ja useasti festareilla. Antakaa joku mulle ruokaa. Oli siis mun tosi kaunis, että ajatellen kuva, koska haluaisin tulla tsekkaa päästään striittiläväki ja mouhouksen keikoista. Mä oon missannut sen aina. Ja mä oisin kyllä valmis hellaflaihin. Joo, tässä kävi nyt taas sillä tavalla, että mä en tiedä, tuossa jossakin tonne rynniässä, niin mikki on mennyt pois päältä, joten niin täällä ihan jotenkin toi keikalaulut kuitenkin meni. Kun sä haluut olla kun nää, mut mä haluun olla, vaan mä niinku Kanye saa itteni. Nää haluu olla kun sä haluut olla kun nää, mut mä haluun olla, vaan mä niinku Kanye saa itteni hymyilemään. Mä en toki tiedä, mitä tässä tapahtuu. Mä piti juota pyhimys sisään ja yhtäkkiä mä löydän
Merkkinen toi on niinku täältä korokkeilta. Ken kädet ilman ei ollutkaan. Ei tää ollutkaan. Rakkauslaulu. No niin, ja jos mäkin tästä ihan toisille. Oletteko te jätkä nyt varmoja, että ette halua jäädä tänne? Eiks meillä ollut jotain? Mulla on niinku tilaa periaatteessa toiselle, jos toinen haluu jäädä. Mä ajattelin mennä aamulla salille, niin... Mulla on kotona sanottu, että mä en yhtään voi nukkua teltassa öitä. Ja mä en jää yksin sitten. No mä en pärjää kyllä. Oot pärjässä? Mä huomenna. Ettekö sitten? Suoraan hotellille nukkua. Joo. Näin! Festari ykköspäivä takana, Ensprokki lopetti justiinsa. Takana tyhjenee Ratina stadioni. Valot on päällä. Kaikki lähtee kotiin. Paitsi mä. Tästähän se meidän hauska vasta alkaa. Työ täällä aloilla. Mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee. Mä just tulin ihastelemaan, että teillä ei ole edes leiri täällä purettuna siis. Täällä on ihmiset vielä poistuu. Ja mä oon aika tyytyväinen mun suoritukseen, että... Siis kattokaa. Jengi vasta lähtee tuolla. Ja mä oon jo täällä tässä vaiheessa, että leiri on pystyssä. Makuupussi levällään. Mä pitää nyt odottaa, että ihmiset vähän lähtee, koska mä ajattelin vielä, että mun pitää pestä hampaat, ehkä vähän safkaa tehdä. Mitä nyt pestarilla tehdään yöllä? Mä oon kauheasti tulos ihmisiä tänne mun kaa, vaikka mulla on vaan niinku yhden hengen teltta, mutta tää oli video. Moikka! Pikku se ehkä yllätti, että miten hidasta tän niinku alueen tyhjentäminen on. Nyt on yli puoli tuntia siitä, kun Eisaproki lopetti. Jootapa mä näytän. Ja kyllä toi alkaa toi ratina-alue olla aika niinku tyhjänä. Mutta joo, siinä kesti vaan niin pitkään, että päätin lopulta itse tehdä pelivedon. Oho, olipas se ketterä tänne tullut. Ja tota, pistin nuudelivedet itselleni tota pyörimään. Noniin. Hyvin riittää kädet kuvata ja tehdä kaikki. Sitten herkulle kansi kiinni. On hyvä. Nyt mä syön nää. Sitten katsotaan vähän mitä tuolla olisi. No niin, nuudelit syöty. Tuolla joku heti pääjärjestyksen valvoja horassissa tiivissä. Tuota, mitä mulle tapahtuu, kun mä lähden täältä kävelemään. Joo, katto vaan. Hymyilee takas. Näin helposti pääs vippiin. Niin helposti, että näin ja moi. Sieltä tulee niinku kaksi järkkäriä vastaan. Sitten mä niinku näen ne. Sitten ne kysyy, että mitä sä teet täällä. Sitten mä sanon, että mulla on lupa olla täällä. Se on vielä ihan hyvä. Sitten ne kysyy, että miksi minne sä oot menossa. Sitten mä vastaan, että mä vähän katselen paikkoja. No niin, ne meni tonne. Mä oon kävellä varmaan perässä. Pitää varmaan ottaa niinku toi artistipassi esiin. Mulla on siis kyllä ihan semmonen. Kyllä mä silti koko ajan vähän semmonen ole, että on niinku... Silleen niinku tekemässä jotain tuhmaa, että joku tulee ottaa niskapersotteella aivan näinä hetkinä. Niin, siis yksinkertaisuudessaan hiljasta. Siis täällä on näitä... Mitä, miksikä näitä sanotaan? Säkkituoleja. Nyt mä muuten viimeistään näitä sit sieltä, että joku mut tästä löytää. Sitten kyllä ajattelee, että mä oon ollut tässä jonkun 3 tuntia yksikseni ja mennyt varjoissa ohi. Jatketaan matkaa. Täällä on niinku ihan käsittämätön duuni käynnissä. Kello on jotain niinku varttia välillä 2. Tällä hetkellä niinku trukit täällä piippaa ja jengi lakasee tota siivousaluetta. Ja en mä tiedä mitä kaikkea tulee tapahtuu, mutta niinku hirvittävästi täällä niinku tapahtuu elämää ilman yleisöä. Tossa on päälava. Tossa on mun teltta. Tossa on päälava. Tossa on mun teltta. Tosi outo fiilis. Tästä niinku sanotaan, koska tää voi mennä nyt ihan miten vaan. Ja me tiedetään se vasta, kun me katsotaan vähän tätä videota eteenpäin. Koska joka tää on semmonen, että mä en nuku niinku yhtään täällä. Ja me lähdetään pelaamaan Mario Karttia tonne aamu 6. Ja niinku mä vaan odotan, että joku tänne tulis. Mutta toisaalta mä oon aina ollut, koputan nyt jotain puuta tai jotain, tosi hyvä nukkuja silloin kun mä saan unen päästä kiinni. Niin mulla niinku toinen skenaario on sitten se, että mulla tulee joku herättämään mut tänne. Ja tää menee nyt sillä tavalla, että kun aina kun mä menen mettään yöksi, niin mä laitan puukon johonkin holleille. Että jos tulee joku eläin päälle. Niin tota, mulla on nyt täällä artistipassi. Siltä varalta, että jos nyt kävis niin, että joku järkkäri tulis kyselee. Monta tuntia me ollaan muuteltu alueella. Kello on nyt 2.
mehän me ollaan vielä edes puoli välissä. 11 edes tosi leija nukkuu, mutta 9 mä oon tyytyväinen. Katsotaan mitä käy. Huomiseen. Ja erittäin hyvää huomenta. Täällä on päivä 2 aloitettu blogfesteillä. Yöunet meni tosi hyvin. Siis en mä tiedä, olisiko ne paremmin voinut mennä, mutta meillä tapahtumatiimistä alkoi väki tulla tänne näin kasaan ja tätä Yle X:kin pistettä. Niin siinä vaiheessa aloin niinku itekin sitten heräilemään ja pisti aamupuurot tulille. Aika hyvä fiilis. Puuro näyttää oikein mallikkaalta. Padelma puuroa tälle aamulle, joten mä alan syömään nyt sitä. Hidastetun kävelyyn. En mä ota hidastetun kävelyyn, kun nyt me lähdettiin jatkaa vielä. Täällä on siis ekotiimisto ja mestoilla. Ketä te odotatte? Sehän tulee joskus yöllä tänne. Oletteko te odottamassa niin jotain kello 11 artistia tähän aikaan? Mut siis te ette meinaa lähteä enää tänne toiselle lavalle. Mä odotat Ghostmania niinku siinä. Onnea suoritukseen. Noni! Täällä siis Ghostmania odotellaan jo. Eikä meinaa lähteä tosta mihinkään. Aika tyhjää täällä vielä on, mutta muutamat ihmiset on selvinnyt jo tänne. Ensimmäinen Inessä. Alakulma. Oho! Oho! Sehän mä se saas nousemaan. No niin, sun vuoro. En mä, kumman kätinen mä oon. Tyhjentäkää sitä telttaa siellä takana. Saanko mä olla nostamatta? Mä vedän tonne alas. Ikku yläkulmiin. Hei, nyt siit! Nyt me tehdään niin, että... Et Juuso tulee näyttää ihan silleen golfopettajana, että miten se veto lähtee oikeesti. Jää käsi sinne. Ihan tässä. Pidä tupeesta kiinni. Älä siitä tupeesta. Mailan tupeesta. Noniin. Sitten. Vähän tota kokeillaan. No, no, ja sitten pitää kaupassa. Sä haet täältä sen pienellä joustolla sen voiman. Viedään sitä eteenpäin. Ja sit lähtee! Hei! Sehän meni! Noniin, otetaan toinen nyt. Ja nyt vähän alempaa. Pikkusen alempaa siinä lämäritse, kun voi ottaa. Ei! Jumala! Kyllä joo, sä oot lämyäjä. Ei! Mä en oo ikinä lämännyt! Noni! Se meni ruokala seinään! Helsingin IFK, soitelkaa kun tosta. Noniin, sit on aika pistää leiri kasaa. 24 tuntia on täynnä. Mut ei siis, kyllähän mä oon täällä toisen päivä tottakai. Mut mitä käy suihkussa välillä, koska no, en mä edes kehtaa näyttää tai haistaa. Ja mä kuulin, että sen jälkeen kun mä käyn suihkussa ja tuun takas alueelle, niin varmaan saadaan vielä G-Easy tähän videolle haastatteluun. Joten nyt tarvitaan toimia. Later. So hello sir, here with me is G-Easy, and you were here also 2016. Can you remember anything about that show or about Finland? Yeah, just beautiful people, just crazy energy, man, and just, you know, just great vibes. And we know that the Beautiful and the Damned was released 2017. Yeah. And you already teased a little bit about that the new album is also coming. Yeah. Can you tell anything about the upcoming album? it's tough to say. You know, I'm pretty tight-lipped. I want to keep most of it a secret until I'm ready to, you know, put it out as it's ready to be presented. I don't want to be Superman halfway through getting changed in the phone booth and not, you know what I mean? I wanted to present it as a finished product. You know, I've been working my ass off on it. I've recorded over 100 songs so far, so, you know, 100 songs. Time to whittle it down and figure out how I want to present it. How do you do that process? It's the toughest process in music. Yeah, that's all I can say. Before we end this interview, is there anything you want to say for the Finnish fans? I want to say thank you. You know, I never get over the fact of that, you know, this is a dream come true. Think about how far I am away from home, you know. I never thought I'd be halfway around the world getting to do what I love the most on these stages in front of people that, you know, you would think are strangers and you know, speak broken English, but I get out here and it's like, you know what I mean? It's nothing but love, and I feel like I'm at home, you know, and that's a feeling to be very grateful about. So thank you. And we are so glad also that you could make again to Finland, we can see your show, and also that you could come there every day also. Thank you, sir. Thank you, man. I appreciate it. Right on.